mä näin, se voitti sen setupin, ja se oli tosi iso juttu, pyöräily, tai tavallaan tunteellinen juttu aika haalista, jos voitti ja varmisti sillä jatkumisen tuolla tasolla, niin se oli, oli hieno, hieno voitto, ja sitten kun mulla oli ne toimitusosoitteet, niin mä ajattelin, että tässä on, näin tässä paikan. Moikka ja tervetuloa uuden jakson pariin. Hei, tänään mulla onkin mielenkiintoinen vieras mukana. Eli mä keskustelen Ranskassakin ammattilaisena pyöräilleen ja uuden yrityksen perustaneen Sauli Pietikäisen kanssa hänen uudesta MapRidesta. Puhutaan vähän siitä, että esimerkiksi miten Alex Dowsett Israel Startup Nationissa Chris Froomen kanssa pyöräily henkilö pääty tilaamaan heiltä tuotteen tuossa viime syksynä ja miten se liittyy tuohon Italian ympäriajoon. Ja sen lisäksi käydään vähän läpi sitä, että mitä se tuote ylipäätään pitää sisällään, miten se tuommoinen niinku kartta rakennetaan. Mä jaan mun 3 lempireissua ja käydään vähän läpi sitä, että miten toi Hentala Development Teamin treeniohjelma, mitä se pitää sisällään, ja kerron vähän siihen liittyvää lisätietoa. Oli tosiaan pari viikkoa sitten heidän kanssa haastattelu ja kerron vähän tarkemmin myöskin siitä. Mutta tosiaan tässä videon lomaan tiputtelee vähän tietoa omista lempireissusta, mitä mä oon tallentanut nyt tuonne MapRidesilla printeiksi. Kerron vähän niistä taustaa ja sitten kerron myöskin vähän siitä, että mitä tämä Hentala Development Teamin treeniohjelma pitää sisällänsä sitten. Hei, mulla on vieraana pyöräilijä ja MapRidesin perustaja Sauli Pietikäinen. Tervetuloa ja kiva, kun pääsit mulle vieraaksi. Mä oon aika pitkäänkin jo tiennyt tästä sun firmasta ja mä oon itse tämmönen maantieto- ja pyöräilynörtti. Kartat on jotenkin niin kuin lähellä sydäntä, niin heti kun mä tämän sun firman aikoinaan näin, niin voin sanoa, että resonoi aika vahvasti. Periaatteessa se, miksi mä halusin puhua sulle, niin mä törmäsin yllättävässä paikassa pyöräilytekstiin, eli tuolla LinkedInin puolella. Kyse oli siitä, että sä kerroit siellä, miten tämä sun yritys sai näkyvyyttä ulkomailla ja niin kuin kansainvälisesti. Ja mä halusin ehkä, että sä kertoisit omin sanoin, että mitä siellä silloin tapahtui. Musta se oli aika sellainen hieno tämmöinen kansainvälistymisen malli esimerkki. Joo. Me oltiin just pari viikkoa ennen sitä puhuttu tästä pari viikkoa ennen Giron alkoa, ja sitten se, olisiko siellä toisella viikolla voitti sen etapin. Ja no, Alex oli tehnyt ennen Giron lähtemistä sen kartan valmiiksi, se oli lähetetty hänelle, ja tälleen mulla oli sitten hänen toimitusosoitteet ja yhteystiedot siinä, ja kun mä näin, se voitti sen etapin, ja se oli tosi iso juttu, pyöräily, tai tavallaan tunteellinen juttu myös, että se oli pitkästä aikaa Alex taas voitti ja varmisti sillä tavallaan uran jatkumisen tuolla tasolla, niin oli hieno voitto, ja sitten kun mulla oli ne toimitusosoitteet, niin mä ajattelin, että tässä on, näin tässä paikan. Ja siitä ei ole yhtään sovittu tietenkään, eihän tuollaista voi sopiakaan, kun ei tiedä milloin tulee voittaa. Ja sitten mä latasin Aleksin tiedoston hänen omasta Stravasta, ja se on ihan siitä hänen omasta tiedostosta tehty. Ja kirjoitin siihen, mitä kirjoitin, Giro d'Italia, stage winneria, aikaa ja matkaa laitoin, ja lähetin mitään sanomatta Aleksille. Ja sehän sitten oli ihan kova juttu, ja en tiedä, ilmeisesti päässyt ihan seinälle asti palkintohuoneeseen. Tuuri mukana. Ja joo, voin kuvitella, että tietyllä tavalla se, että niin kuin Alex Dowsett markkinoi sitä itsessään, niin tuo on jo tosi paljon näkyvyyttä, mutta sitten se, että se siihen osuu vielä tämmöinen etappivoitto ja sitten jakaa siihen liittyen ton homman, niin mä muistan itse kanssa, katon sitä Giroa ja oli kyllä todella tunteellinen, koska olisiko kaveri ollut 13 vuotta ilman voittoa tuossa välissä, että ton taso voittaa kyllä taisi olla. Niin, just näin. Että niin kuin todella kova, niin kuin, varsinkin just se, että kun oli sopparit loppu tosiaan, niin tosi hieno niin kuin kääntyminen tässä hommassa. Mulla on 3 semmoista ikimuistoista reissua, mistä mä tein itselleni tämmöiset MapRidesin kartat. Eli idänä just se, että mä printtasin omista reissuistani ikimuistoiset kartat ja laitan tänne mun pyörän säilytystilaan sitten motivoimaan tuleville reissujen varten. Mä menen kronologisessa järjestyksessä ja ensimmäinen kartta, mitä mulla olisi tässä näytettävänä, mä näytän kuvia tuolta Instagramin puolelta tähän liittyen myöskin, mutta kyseessä on siis mun kavereiden kanssa tehty reissu tonne Ahvenanmaan sisämaahan. Eli sillä ajatuksella, että me otettiin yhdessä
Turusta, otettiin juna Turkuun, Turusta botski tuonne Maariahaminaan. Pyörät oli siis tosiaan autokannella. Sen jälkeen tultiin Maariahaminaan, poljettiin Maariahaminasta saaren halki tuonne Eckeröön. Oltiin siellä yötä, kierreltiin vähän Eckerön suunnilla. Sitten me mentiin siitä sitten itäänpäin sinne keskelle saarta. Käytiin esimerkiksi Jeetan vuorella ja vedettiin hirveästi kaikkia Ahvenanmaan pannukakkua. Ja, en tiedä näkyykö tosta, mutta täällä niin kuin itäisimmässä kohdassa Ahvenanmaata, niin siellä oli tämmöinen Simsheilan saari, mihin sitten liittyy kaikki tämmöisiä niin kuin vanhoja tarinoita, ja se oli niin kuin ihan uskomaton paikka. Katsotaan, jos mulle löytyy jotain kuvia sieltä, niin mielellään näytä, mutta tosiaan ajettiin varmaan semmoinen 200-300 kilometriä muutaman päivän aikana siellä ristiin rastiin Ahvenanmaalla ja nähtiin ihan uskomattomia paikkoja. Et jos on kesälomalla mahdollisuutta lähteä Ahvenanmaalle, niin kannattaa miettiä just sitä saariston rengasreittiä, mitä mä itsekin tänä vuonna varmaan ajan. Taisi ottaa botski sitten sinne Maariahaminaan ja etsiä jotain majataloja, jossa nukkuu yötä, koska sillä tavalla saa vielä ihan erilaisen kokemuksen sitten kuin siitä rengasreitistä. Ja helpompi varmaan myöskin siinä mielessä, että sitten kun sulla on joku yöpaikka, niin pystyt siellä sitten niin kuin pitämään kaikki kantamukset säilössä ja pystyy vähän enemmän keskittyä siihen pyörällä Ahvenanmaalla liikkumiseen sitten. Mut joo, siinä oli ensimmäinen reissu. Kerron sitten seuraavaksi tuosta omasta Majorkan reissusta vähän tarkemmin sitten. Mutta ei muuta kuin palataan tuonne Sauliin ja videon pariin. Sä tuossa mainitsitkin, että oot niinku myöskin pyöräilijä. Ja mä oon Fillari-lehdestä lukenut noita sun kirjoituksia aikaisemmin ja on muutenkin seurannut sun tekemisiä, mutta haluaisitko sä vähän kuvailla sun ihan niin kuin pyöräilytekemistä, että mistä oot aloittanut ja ylipäätään vähän niin kuin sitä sun polkua pyöräilijänä? Joo, no itse asiassa mun tausta on tuolla alkoi pyöräsuunnistuksen puolelta ja mä oon sieltä siirtynyt, olisiko sitä nyt jo 6-7 vuotta, 8 vuotta siitä, kun etat maantiepyörän kisat ajoin ja sitten siirryin ihan kokonaan juniorivuosien jälkeen täysin maantiepyöräilyn pariin. Ja maantiepyöräilyssä aluksi silloin liityin Kouvolan pyöräilijöihin kopuin, mutta sitten nopeasti DVD-lenkkinin ja Lenkkinin paidassa on ajanut sitten siitä lähti oikeastaan koko NS-aktiivisen urani ja täällä Suomessa. Ja 2018 kauden jälkeen sitten sain tilaisuuden lähteä tuonne Ranskaan jatkamaan uraa eteenpäin ja hakemaan sitä pääsyä sinne oikeiden ammattilaisten joukkoon. Ja siellä olen nyt viime kauteen asti 2 kautta. No sitten täytyy sanoa, että oma taso ei vaan riitä sinne ammattilaisuralle tai se on niin epävarmaa ja vaikeaa ja ikä alkaa olla, niin nyt sitten en enää täksi kaudeksi mene sinne. Ja ajan täällä Suomessa sitten Lenkkerin paidassa edelleen kisaa. Ja tämmöinen on se mun kaari sieltä pyöräsuunnistuksesta ja suunnistuksen kautta, tai suunnistuksesta ja pyöräsuunnistuksen kautta pyöräily ja Ranska ja takaisin Suomeen. Se on varmaan aika hyvä pohja, tuommoinen pyöräsuunnistuskin, niin varmaan syntyy tosi hyvä semmoinen niin kuin kestävyyspohja ylipäätään, että niin kuin se kapasiteetti varmaan kasvanut sitä myötä. Joo, se on sellainen laji, että siinä tulee paljon rytminvaihdoksia, koska tulee risteyksiä ja hidastuksia ja myös sitä pyörän hallintaa. Ja siinä suuri osa kisoista on henkilökohtaisia kisoja, eli siellä mennään niin kuin alusta tai rata niin nopeasti kuin pystyy, että se on vähän niin kuin koko ajan täysillä. Että se ei ole, tietenkään kisat ei ole niin pitkiä, että pisimmät on 2 tuntia ja lyhimmät on parikymmentä minuuttia, mutta siellä se on antanut ihan monipuolisen hyvän taustan mun mielestä maantiepyöräilyyn. Kyllä. Milloista sitten sä sanoit, että sä et ole nyt enää sinne Ranskaan menossa takaisin, mutta minkälaista oli semmoinen niin kuin pyöräilijän arki sitten, kun oli niin kuin siellä Ranskan puolessa? Että oliko se sillä tavalla, että ehdikö sä opiskelemaan yhtään siinä välissä vai oliko se silleen, että se oli käytännössä ihan täyspäiväisesti koko ajan sitä pyöräilyelämää sitten? Ihan täyttä
urheilijaelämää se oli, kun siellä oltiin. Että sitten tietysti kun kauden jälkeen lokakuussa tuli Suomeen, niin siinä ehti sen lokamarras, joulu ja vähän tammikuutakin opiskella sen sellaisen kunnon spurtin aina molempina vuosina. Niin sai sitten kouluhommiakin vähän eteenpäin, mutta sitten taas kun sinne meni tammikuun lopussa ja helmikuun alussa, niin sitten ihan täysin pelkästään pyöräily, että nostin siihen siellä. Kyllä. Oliko se sitten sillä tavalla, että ne kisat oli sitten niin kuin ympäri Ranskaa vai oliko se ihan ympäri maailmaa vai mikä oli niin kuin se kenttä, missä siinä pelattiin? Ranskassa ja sitten me asuttiin siinä lähellä Sveitsin rajaa, niin käytiin Sveitsin puolellakin muutama Sveitsin kansallinen kisa, jos ne sattui kalenteriin, mutta Ranskan kisoja ympäri Ranskaa, niitä oli varsinkin Ranskan kupin kisoja, mihin tietenkin aina sitten mentiin, niin saattoi olla ihan kauimmaisessa kulmasta meiltä päin katsottuna tai lähellä, että ihan ympäri Ranskaa. Joo. Millaisia ne kisat oli ylipäätään luonteelta? Että oliko sitä, että oli paljonko jotain korttelia-ajoa vai mäkiä vai miten se niin kuin, jakautui se kisojen luonne sitten? No korttelia ei hirveästi, että ne oli joko kierroskisoja tai sitten etappiajoja, mutta Ranska sai tämä tosi, tosi kovaa ja aggressiivisesti kisaa ja reitit on tosi paljon pienempiä kuin Suomessa ja ne mutkittelee ja menee ylös alas ja välillä on isompiakin mäkiä ja siellä aina isketään, että se on tosi, tosi kovaa kilpailemista ja niin kuin, ei sitä voi oikein verrata mun mielestä tähän Suomen tai lähialueiden Pohjoismaiden, no en tiedä, Tanska varmaan lähimpänä sitä, mutta tietenkin ne reitit siellä on vähän hitaampia kuin Suomessa, niin. Että ei se tavallaan se vauhtiero siinä on niin iso, niin. Mutta niin. Se tavallaan se tyyli, millä niitä kisoja ajetaan ja ne reittien vaativuudet, että jos siellä tulee muutama tuhat metriä nousua kisan aikana verrattuna vaikka Suomen joihinkin satoihin metreihin, niin on siinä, se tekee jo sen ison eron. Kyllä, just näin. Miten sitten ylipäätään tuommoinen, niin kuin autetaanko tuommoisessa tiimeissä sitten sen valmennuksen kanssa vai oliko tuommoiset semmoiset, että sulla oli sitten niin kuin ihan henkilökohtainen treeniohjelma ja näin poispäin vai miten se siellä jakaantuu sitten? Joo, no me oltiin siis Ranskassa jaettu kolmeen tasoon ne amatööritasot ja ensimmäisenä vuonna kun menin kakkostasolla eli keskimmäiselle ja sitten 2020 noustiin siihen ylimmälle amatööritasolle. Sielläkin on vaihtelua tiimeissä, että joissain on omat valmentajat tietenkin vähän tiimin budjetin mukaan. Meillä oli silleen, että meillä oli muutama dirikka palkattu ja sitten tavallaan se valmennus oli aina leireillä. Siellä oli valmentaja ja vähän myös ne dirikatkin tietenkin suunnitteli sitä treenaamista, mutta se päivittäinen treeni oli sitten omien valmentajien ohella ja sitten tiimin valmentajien kanssa keskusteltiin vähän niin kuin niistä linjoista ja että minkälaisia leirejä tulossa ja minkälaisia kisoja tulossa, että miten kannattaa valmentautua, mutta sitten Karhun Teppo, mun henkilökohtainen valmentaja, oli sitten niin kuin se silloinkin, kun oli Ranskassa, niin se mun tavallaan päivittäisen valmennuksen suunnitteli. Meillähän on monilla omat mukavat muistot varmasti Majorca-reissuilta ja itse asiassa mä en tiedä, tietääkö kauhean moni, mutta mä oon käynyt itse asiassa Majorcalla vaan kerran. Eli tuossa 2-3 vuotta sitten, justiin tähän niin kuin tätä touko-kesäkuun vaihteeseen, lähdettiin kaveriporukalla siellä käymään ja mentiin, ei otettu omia pyöriä silloin mukaan, vaan ideana se, että otettiin lento Palma de Majorcalle ja Majorcalta sitten bussi Alcudian pyöräilymekkaan. Se on oikein semmoinen niin kuin aurinkoturistien ja pyöräilyturistien keskittymä. Siellä vaan hotellin vieressä oli oikein hyvä pyörävuokraamo, voi laittaa sen tiedot, hotellin ja pyörävuokraamon tiedot. Saatiin sieltä oikein hyvät pyörät. Mentiin, kartta näyttää, niin tuolla on Alcudia suunnilleen tossa. Ja siitä lähdettiin ylös ensin tuonne Formentorin Majakkasaarelle, aivan mieletön lenkki. Sitten toinen lenkki alas tänne Betlemin luostariin. Tämä oli itse asiassa semmoinen lenkki, jonka toi Velogi laittoi omalta Majorcan reissulta ja halusin käydä kokeilemassa. Oli ehdottomasti semmoinen vähemmän tehty lenkki, mistä tykkäsin ihan hirveästi. Mutta sitten elämäni paras pyöräilypäivä lähti Alcudiasta liikenteeseen ylös. Hirveä vuoria sitten alas tuonne Sakalobran
rannalle tuonne Laaksoon ja Laaksosta Sakalobran nousu ylös. Ja sitten toista reittiä takaisin Alkudiaan. Tää on mun elämän kovin pyöräilypäivä. Olisiko meillä ollut 2500 nousumetriä sen päivän aikana ja tämmöisestä isommasta jässikästä kyse, niin nousumetrit ei tule kyllä ilmaiseksi. Oli kyllä niinku todella kova päivä tuon pyöräilyn suhteen, mutta erittäin niinku ylpeä ja tyytyväinen itsestäni, että tämmöinen päivä on joskus tullut tehtyä. Ja ehdottomasti Karttaselta Majorkan reissulta, niin katsellen noita käppyröitä tuossa noin, niin muistuu kyllä mieleen uskomattoman hienoja hetkiä sieltä reissun ajalta. Lenkken on tunnettu siitä, että sieltä lähtee kovalla vauhdilla aina kuskeja ulkomaille, niin tuleeko sulle mieleen sieltä semmoisia kuskeja, joita voitaisiin niinku tulevaisuudessa nähdä sieltä lentävän pesästä ja niinku jatkavan ulkomaille? Onko semmoisia nimiä, mitä kannattaisi seurata esimerkiksi tässä kesän kisoissa sitten? No, meillä on nyt näitä nuoria lähtenyt tuonne Belgiaan ja Hollantiin, Axel Zellberg ja Jimmy Aalto esimerkiksi vielä. Taitaa olla, onko molemmat vielä juniorisarjoissa, että sieltä varmaan on hyvä olosia kuskeja aikaan siellä, jos vaan hyvää tekemistä jatkuu ja pääsee hyvää, toivottavasti pääsee hyviä kisoja on, niin ajamaan, niin yeah. Eikä kehitys jatkuu ja sitten aina kun Suomessakin ajaa, niin varmaan mielenkiintoisia kuskeja seurata ja itse tietenkin koitan sitten auttaa heitä täällä Suomen kisoissa. Toivottavasti hyvillä jaloilla ja sitten ehkä sillä. Joo, se on varmaan ihan siistiä tulla myöskin niin kuin ulkomaalta takaisin ja antaa sitä niin kuin omaa osaamista, semmoista niin kuin hyvin käytännön osaamista sitten nuoremmille kavereille. Että Jimilläkin muistaakseni, olisiko ikää jotain 17-18 tällä hetkellä. Sitä luokkaa, joo. Joo, joo siinä on, mutta sitten taas itse ei pidä tuudittaa tuo itsekään siihen, että kun on ollut ulkomailla, että nyt sitten Suomen kisoissa pystyy ajamaan ihan niin kuin hyvin ja kaikki menee hyvin ihan vaan sen takia, että on ollut ulkomailla. Että kyllä se niin kuin työtä ja treenaamista vaatii edelleen ja ei se kokemus voi auttaa, mutta ei se kaikkea niin kuin korvaa. Että. Niinpä, just näin. Joo. Mikäs, jos vielä tästä niin kuin ihan kisaamisesta, niin mikä on sun oma niin kuin Suomen kisoista semmoinen oma suosikki, mikä sopii omaan tekemiseen parhaiten? No, pakko se on Porvoon ajot sanoa, mutta Pyynikin toi Rosendal GP on mun mielestä kanssa kiva. En ole sitä nyt moneen vuoteen päässyt ajamaan, ja tois sormet ristissä olta, josko tänä keväänä pääsisi sen. Että toivotaan, että kisa ajetaan. Että se on aina rankka ja mielenkiintoinen ollut, kun sen on ajanut. Viimeinen reissu on itse asiassa 2019 lokakuusta. Se oli siinä mielessä erikoinen. Mä en tiedä ihan kauhean monelta muulta. En ole tämmöistä samanlaista reissua kuullut Suomessa tehtävän, mutta kyseessä on siis Lontoo-Cambridge. Mä laitan tonne kuvaa myöskin siitä. Mähän oon tämmönen niin kuin Cambridge-Oxford-nörtti. Mä oon niin kuin tutkinut näitä paikkoja. Mä oon muutenkin tämmönen maantienörtti. Niin tarjoutu mahdollisuus oli työpaikan vaihdon osalta niin pari viikkoa vapaata ja lomarahatkin tuli siinä samassa, niin pystyin lähteä Lontoossa käymään. Niin asuin siis yhden Kenin luona, joka on myös aktiivinen pyöräilijä ja tietää alueet siellä hyvin, asuu siellä niin kuin Itä-Lontoossa. Ja lähdettiin siis kokeilemaan sitten sinne Cambridgein suuntaan ja mulla oli kyllä niin kuin ihan kelin kuuluvat vaatetukset päällä ja kaikkeen, mutta jotenkin se kumpuileva Oxfordshiren maasto ja Essexin maastot, minkä läpi sinne Oxfordia ajettiin se reilu 100 kilsaa, niin voi sanoa, että vaikka satanen normaalisti on aika semmoinen easy lenkki, mutta siinä vaiheessa, kun se tehdään niin kuin julmettuun vastatuuleen ja loskaa tulee päin naamaa, niin voi sanoa, että kun me päästiin tuonne King's Collegein eteen, mikä oli meidän maali, niin voin sanoa, että olin kyllä erittäin helpottunut siitä, että päästiin maaliin. Että kilometrit ei aina kerro kaikkea siitä, että korkeuserot oli ihan käsittämättömät. Ja Oxfordshiren niin kuin maalaismaisema, mitä siellä nähtiin, niin on aivan jotain sanoinkovaille, mutta on hienoa. Siellä oli semmoisia pieniä kyläraitteja ja semmoisia olkikattoisia taloja. Ja aivan niin kuin olisi jossain niin kuin linna kaupunkien läpi mennyt. Joskus
kun maailma tästä taas aukeaa, niin suosittelen kyllä, jos on Lontooseen matka, niin etsimään reitti Lontoosta Essexin läpi Cambridgeen. Se on yksi aivan uskomattomimpia miljöitä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Se kannattaa kyllä ehdottomasti kokea. Mutta siitä tosiaan on MapRidesin kautta nyt mulle ikuinen muisto tämmönen canvas-taulu, jonka mä aion laittaa ylös. Ja kun tulee vaikeita hetkiä motivaation suhteen, niin otan tän esiin ja muistelen niitä hienoja hetkiä siellä. Ja varsinkin sitä uskomattoman makeita fiilistä, kun on päässyt maaliin ja ottaa semmoiseen Marks & Spencerista semmoiseen Victoria Sponge Cakein ja oikeastaan kaikki muut kolmioleivät ja muut, mitä siinä sitten mässää naamaa ja lämpimikseen istuu junassa ja odottaa, että verenkierto palautuu jalkoihin, mutta oli kyllä ihan mielettömän hieno reissu. Mä mietin, että yksi asia, mistä voisi ehkä vähän aktivoida yleisöäkin tämän suhteen, että eikö se ollut näin, että voitaisiin pistää pikkuinen kisa tänne kommenttikenttään pystyyn? No eiköhän, kuulostaa aina hyvältä. Joo, kyllä. Eli eikö näin, että kommentteihin ensimmäisen viikon aikana vastanneista, jotka kertoo, että mikä olisi se kartta tai niin kuin oma ajo tai lenkki, minkä itse haluaisi itsellensä tallentaa. Ja niin kuin, kuvailla vähän sitä, että minkälainen lenkki on ollut kyseessä, niin Sauli, sinä päätät sitten, mikä näistä kommenteista oli paras, ja lähettää hänelle sitten niin kuin lahjakortti MapRidesiin ja pääsee ikuistamaan sen oman parhaan lenkkinsä. Niin, eikö tämmöinen kuulostaisi aika hyvältä? Kyllä, laitetaan 59 euroa arvon, niin sillä saat on paperiprintin isommassa koossa, tai sitten käyttää, jos haluaa kanvastauluna, niin se käyttää sen 59 euroa siihen, niin tehdään tämä yksi kappale. Hyvä. Hei, voitaisiin, niin kun, jotta ihmiset tajuaa, että mistä tässä ylipäätään on kyse, niin sä voisit nyt ehkä jakaa tuon sun ruudun, niin mä luulen, että kaikista helpointa olisi se, että näyttäisit ylipäätään, että miten tämmöinen kanvas tehdään. Niin. Joo. Tässä on tosiaan meidän verkkosivu, joten pääsee www.maprideshop.com osoitteesta löytämään, ja sen custom-työkalu pääsee tästä custom-työkalun linkistä. Tämä tarvii Strava, niillä Strava-tunnuksilla pääsee tuosta kirjautumaan sisään, ja se siinä hetkellä. Okei, eli tästä nyt tuli tämä aina viimeisimmän lenkin alkupisteeseen keskittää tämän kartan, mulla se nyt on Jyväskylässä, ja tässä on se tuote, mikä tulee olemaan. Kartta voisi näkyä tuo ruudukko, mutta sitä ei tule siihen tuotteeseen sitten näkyviin. Jos lähdetään tätä valikosta, niin täällä on ihan ensin muutama tämmöinen kaikkein suosituin kustomointi. Täältä voi valita, mitä ihmiset on paljon tilannut. Seuraavassa voidaan valita vaikka tämä vaikka kartta, missä on kaikki mun tämän vuoden lenkit, eli tammikuusta huhtikuun loppuun. Ja tässä on nyt mun juoksut ja hiidot tämän vuoden pohjalta. Mutta täytyy pyörät mukaan, koska niitä on aika paljon. Sitten seuraavaksi tyyppi, paperiprintti, kanvas. No sitten koko tai suunta ja koko. Tuosta A3-kokoinen kartta, tai aika pieneksi meni noin viivat, mutta se ei haittaa, koska niitä voi suurentaa täältä. Se on ollut, kuinka hyvin ne näkyy, ja laitetaan vähän pikkusen paksummaksi, että tulee hyvin esiin. Eli tässä nyt alkaa näkymään, täällä on hiihtolenkkejä seassa, mutta pääasiassa nämä pyöräilyt tässä nyt ottaa sen suurimman tilan. Voidaan siirrellä sitä, miten halutaan. Täältä on Jyväskylä tuohon aika lailla keskelle karttaa. Tekstiksi voidaan laittaa, toi on mun mielestä aika hyvä, mikä siinä on. Laitetaan Jyväskylä, vaikka näyttää hyvältä. Ja näitä voi muuttaa, tuohon voi laittaa ihan mitä vaan, vaikka lenkin nimiä tai vuosilukuja tai päivämääriä. Ja tosiaan puhuttiin niistä taustakartoista, niin täältä pystyy valitsemaan erilaisia topologista karttaa. Tai sitten ihan vaikka valkoinen, tulee tavallaan hienosti esiin. No niin, siinä on jo melkein. No tässä on, että voi tehdä tuolla kaupunkitasolta sitten vaikka koko Suomen lenkit, tai sitten karttaa vaikka sinne Ranskaan, voi katsoa miten siellä, kun puhuttiin, että ne kisat on ympäri Ranskan, niin tähän ne nyt on tähän alueelle, mutta sitten täällä on näin tuolla kulmassa ja tuolla on muuta. Britanniassa en ole koskaan kisaajana, mutta täällä on siis Besançon, missä asuin, ja tuossa Alppien kupeessa ja Etelä-Ranskassa on niitä kisoja ollut. Tässä on se A3 tämä meidän koko, ja täältä se näyttäisi, ja siellä näkyy myös Mallorca ja Denia hyvin siihen omat tiedot ja
tuosta AdtoCart ja sitten ihan normaali verkkokaupan maksuprosessi. Lupailin vähän kertoa siitä, että mistä tuossa Hentala Development treeniohjelmassa on kyse. Siitä oli paljon mielenkiintoa paljon kyselyä ja mietintää tuossa. Mun mielestä ylipäätään se, että tiimin tukemiseksi niin laitettiin tämmöinen 39 euron 3 viikon treeniohjelma. Niin mun mielestä on aivan loistava tapa promota omaa jengiä ja kerätä rahaa, koska tää on nimenomaan semmoinen treeniohjelma, joka sopii sekä vasta-alkajille, mutta myöskin semmoisille, jotka ei ole vaikka tehnyt ohjattua treeniä sen pyöräilyn ohella, että saa enemmän irti siitä. Mutta jos mä katson vähän näitä treenejä, mitä täällä niinku pitää sisällään, niin mä kerron vähän ekan viikon treeneistä. Eli siellä on Iidan lempitreeni, missä on 4-6 5 minuutin kovaa vetoa. Ja sitten on Anniinan lempitreeni, lihaskuntatreeni. Eli voin kuvitella, että vaikka ei olisikaan vasta-alkaja, niin saa kyllä niinku ihan älyttömän hyvin kyllä tuosta treenistä itsestään irti. Mutta toi on ihan vaan niinku pieni sneak peek siihen, että mitä se ensimmäinen viikko pitää sisällään. Sehän sitten seuraavilla viikoilla sitten kasvaa. Mutta tosiaan 10. päivään asti, eli maanantaihin asti, niin tästä linkin alapuolelta ton Hentala Development Teamin treeniohjelman itsellensä hommaa, niin on mukana myöskin niin kuin Hentala Development Teamin fanipaidan arvonnassa. Ja ylipäätään niin näitä fanituotteita ja muita, niin niitäkin löytyy tuolta vielä lisää, niin niistä lisätietoa sitten siellä Hentala Development Teamin sivuilla. Hei, kiitos paljon Sauli, kun päästiin juttelemaan ja toivottavasti nähdään näitä MapRidesin tauluja porukan seinällä, että tosi mielellään näen, että minkälaisia lopputuloksia porukalla löytyy, että musta niin kun karttat ja niin kun data ylipäätään on yhdessä todella mielenkiintoista, että niin kuin voin kuvitella, että löytyy tietysti minkälaisia printtejä ihmisillä täällä tehtynä. Tuohon voisi vielä sanoa pienenä mainoksena. Meillä on Instagramissa ihmiset on paljon merkinnyt meitä ja me on jaettu niitä sen meidän feedin niitä kuvia. Jos kiinnostaa, minkälaisia niitä on ympäri maailmaakin tehty, niin sieltä niitä pääsee katsomaan. Ja verkkosivu on tietenkin myös muutamia. Joo. Mä linkkaan tuonne mun lisätietoihin tuon homman, niin sieltä pääsee ihmiset sitten katsomaan tarkemmin asiaa. Hei, kiitos paljon ja ei muuta kuin tätä tsemppiä tulevaisuuteen. Kiitos, oli mukava jutella.